Tämä on äänitesarjaa Mielenkiintoisia ihmisiä. Istun tässä Anna Vuorisen kanssa kahvilla. Anna, miten löysit vaasalaisia infon? Yksi asiakas tässä suositteli kirjoittelemaan sinne, kun puhuimme näistä vaivaavista asioista, esim. Maahanmuutto. Miten löysit vaasalaisia infon? Googlasin. Olit kunnallisvaaliehdokkaana Korsnesissa. Paikka tunnetaan aktiivisesta ruotsinkielisestä vaikutteesta. Miten sait päähäsi asettua perussuomalaisten ehdokkaaksi näinkin ruotsinkielisessä kunnassa? Kun näin Soinin tämmöisen mainoksen, että tulee ehdokkaaksi, niin ajattelin, että tämähän pitää kokeilla. Vaalityösi ei kuitenkaan onnistunut. Teitkö minkäänlaista vaalityötä ennen kuntavaaleja? En minkäänlaista. Eikö olisi ollut parempi pyrkiä esimerkiksi RKP:n listoille? Joo, ihan täysin suomenkielisenä, joka ei osaa ruotsia, niin se voisi olla aika hyvä idea. No, mitä harrastat? Koirien kanssa ulkoilua, uimista, saunomista. Mikä on mielipuuhaasi? Saunominen. Aiotko asettua perussuomalaisten listalle myös ensi kaudella? Kyllä. Mitä toivomuksia sinulla on tulevaisuuden suhteen? Oikeudenmukaisuus. Entä sitten, miten tästä jatkat eteenpäin? Päivä kerrallaan. Katsotaan, mitä tulee. Kiitoksia. Sitten vaasalaisia infon foorumissa on tullut lukijakysymyksiä. Ja ensimmäinen lukijakysymys on, että mitkä asiat ovat saaneet sinut radikalisoitumaan? Epäoikeudenmukaisuus. Seuraavana on kysytty, että millaista on olla suomenkielinen Korsnesissa? Oikein mielenkiintoista. Mitä ajattelet ikärasismista? No on se aika hanurista, jos nyt nostetaan eläkeikärajaa, että pysyttäisiin kauemmin töissä, niin se tuntuu vähän hullulta. No, oletko ajatellut paikkakunnan vaihtoa, eli mikä pitää sinut täällä Korsnesissa? Sanoisinko, että siellä on mahtava asua. Kukaan ei häiritse, kun olet suomenkielinen. Ja sitten siellä on ihanat merenrannat, maisemat, hyvät marjamaastot ja puhdas luonto. Ja se, mitä kaikista mahtavinta, niin koskaan mulla ei ole ikinä ollut näin ihanat naapurit, mitä mulla on nyt. Ne auttaa aina, jos tarvitsee, kun menet sen ruotsinkielen sanakirjan kanssa sinne. Se oli viimeinen kysymys, mutta onko jotain, jota haluaisit sanoa vaasalaisia infon lukijoille? Miettikää, ketä te äänestätte seuraavissa vaaleissa. Näin saatiin vaalimainoskin tähän aikaiseksi. Kiitoksia Anna Vuorinen tästä mielenkiintoisesta haastattelusta. Kiitos.